Tervetuloa Kisastudion pariin. Tervetuloa. Meillä on paneelikeskustelu ohi. Jake, sulla oli fantastisia paneelisteja, joista meillä on jo kaksi tässä. Tässä vielä jatkokeskusteluissa ja kaksi tulee sitten vähän myöhemmin. Minkälaiset ensitunnelmat jäi paneelista? No mä ainakin innostuin ja sillä halusinkin nämä kaksi filosofiaa, teologiaa ja kasvatustieteilijää tähän ylös vielä niinku tämmöiseen niin kuin ristikuulustelua varten. Mahtavaa. Sanoit, että saa olla rentona. Tämä on tämmöinen hyvin rento ristikuulustelu. Miten hyvin ne sopii sitten yhteen. Jos on vaan kysymyksiä siellä kotikatsomossa, niin siellä on chatti auki tuossa YouTube-kanavalla, niin kysykää. Tosi, olisi ihan mahtavaa, että laitatte kysymyksiä tulemaan, niin jos jäi tuosta paneelista jotain kysyttävää tai herää muuten tästä meidän keskustelusta, niin laittakaa ihmeessä kysymyksiä tulemaan, niin kysytään niitä sitten. Meillä voi olla linjoilla joitakin, jotka ei ehkä paneelissa ollut mukana ja esittelyt jäi, niin haluatteko ihan nopeasti esitellä itsenne? No, mä oon Kastilon Katja Oulusta ja työskentelen nyt projektisuunnittelijana, mutta helluntai-herätyksessä palvelen lapsityön valtakunnallisen valiokunnan puheenjohtajana ja sillä tavalla tarkastelen tätä helluntai-liikettä. Joo, mä oon Ojaniemen Markku. Mä oon Sastamalasta, mutta töissä Isokirjaopistossa opettajana. Mahtavaa. Tervetuloa molemmille. Kiitos. Mukava, kun pääsitte vielä tähän studion puolelle jatkamaan. Otetaan ihan ensin jäikö jotain sanomatta tuossa paneelissa? Mitä jäi vähän harmittaan, että olisin halunnut vielä tarkentaa? Jäikö mitään sellaista? Mä en tiedä, jäikö mulle, taikka siis jäi tavallaan mä menisin innostua keskustelusta, ja unohdin Jaken kysymykset ja silleen, sitä olisi ollut mukava jatkaa, koska musta tuntuu, että ton tyyppinen pohdinta voisi oikeasti johtaa johonkin, mutta ei nyt äkkiä tule mieleen mitään sellaista, mikä olisi jäänyt niin kuin ehdottomasti mielen päälle, että tuon haluan sanoa. Eli pointtinahan siis vielä on muistutuksena, että me puhuttiin seurakunnan haasteista urbaanissa ympäristössä ja etsittiin niin kuin tapoja, miten saavuttaa tämän ajan kaupunkilainen, kiireinen tai lähiössä asuva tai sitten niin kuin muuten moninaiseen kaupunkilaisväestöön kuuluva evankeliumilla. Jes, hyvä. Meillä on vähän kysymyksiä sekä tuosta paneelista, vähän mitä itse jäin miettimään teidän puheenvuoroista, muutamaa tarkennusta ja vähän syvemmälle sinne ja sitten muutama yleisempi kysymys niin, ja sitten tosiaan katsotaan, mitä chatista tulee, jos tulee. Aloitetaan siitä, että jatketaan tuolla ajatuksella, että me tosiaan toimitaan urbaanissa jälkikristillisessä ajassa ja seurakunnan haasteet on siinä maailmassa ja siinä ajassa, missä ollaan. Niin millaista kristillisyyttä meidän maa ja tämä meidän aika tarvii? Mä varmaan jo kyllästymiseen asti toistan sitä sanaa, eli aitoa kristillisyyttä, jotenkin sellaista aseista riisuvaa, aitoa uskoa, siis niin, että me kohdataan ihmiset ja kohdataan Jumala ilman sellaista ennakkosuunnitelmaa, mitä me monesti tehdään, että tätä mä haluan Jumalalta ja tätä mä haluan seurakunnalta ja tätä mä haluan muilta ihmisiltä. Nyt jotenkin uskallettaisiin ehkä niin kuin antaa elämän ja Jumalan sillä tavalla kohdata meitä aidosti. Joo, siis mun ensimmäinen ajatus liittyy tuohon semmoinen niin kuin luontevuus. Eli mulla on itsellä Afrikan vuosilta sellainen kokemus, kun siellä oli semmoinen suomalaisyhteisö, projekti-ihmisiä. Ja kun meni heidän joukkoon, niin mä ajattelin, että kun mä kerron, että mä oon lähetyssaarnaaja, niin ne pitää mua omituisena. Ja kun mä olin ollut siellä 2-3 viikkoa, niin mä joudun toteamaan, että ainoa ihminen, joka pitää lähetyssaarnaaja omituisena, on minä itse. Ne pysty suhtautumaan minun ihan normaalisti ihmisenä. Kun ne esitteli itseänsä, niin kysyi, että no, kuka sä oot? Mä sanoin, että mä oon Ojaniemen Markku, mä oon lähetyssaarnaaja. Okei, mä oon täällä vesiprojektissa. Ja se oli niin kuin siinä, eli se luontevuus.
Mä ajattelen toisena sitten sellaista, että toivottavasti niin kuin se, että me ollaan niin kuin, me tiedetään, mihin me uskotaan. Siis mä tarkoitan, että meillä olisi jotenkin kristinusko niin kuin sillä hallussa, että me ei niin kuin kaupata taikka pyritä tarjoamaan jotain sellaista, joka ei toisaalta vastaa ihmisten kysymyksiin ja toisaalta niin kuin kantaa semmoista turhaa historiallista painolastia, josta niin kuin sanoit, tämä jälkikristillinen maailma on jo niin kuin irtaantunut. Joo. Miten tuollaiseen aitouteen, luontevuuteen pääsee? Miten, onko teillä jotain, että minkälaisen askel merkein sit niin kuin me voitaisiin olla yksilöinä ja seurakuntina aitoja ja läsnä ja luontevia siinä arjessa ja siinä yhteisössä, missä me ollaan? No kyllä mä jotenkin ajattelisin sen, että siellä taustalla täytyy olla niin kuin mä nyt sanoisin näin, tämä on tietysti kauhean epäselvästi sanottu, jos mä sanon, että vahva teologinen niin kuin ajattelu siitä, että mitä tämä on ja mitä tämä tarkoittaa. Ja sitten myöskin niin kuin semmoinen tietyllä tavalla semmoinen niin kuin rehellinen. Että mulle esimerkiksi omien teologisten opintojen aikanaan niin yksi semmoinen suuri aha-elämys oli se, kun John Stackhousen tunneilla totesin, että kun mä olin aina koettanut niin kuin uskoa hirveästi, että tämä on totta, ja niin kuin perustella, että tämä on totta. Ja sitten mä totesin, että ei mun tarvitse tietää, onko tämä totta. Mutta mä voin todeta niin, että tämä on kaikkein paras vaihtoehto uskomuksista tällä hetkellä maailmassa. Ja niin kauan kuin tämä on paras mun mielestä, niin kauan mä sitoudun tähän. Mutta voi olla, että parempi tulee joskus. Mutta mä niin kuin huomasin, että mulle niin kuin se, että mä en koeta luoda jotain sellaista rakennelmaa, jota mä en pysty pitämään kuitenkaan niin kuin teoreettisesti enkä käytännössä yllä, niin se luo niin kuin semmoisen epäaidon pohjan. Eli jos mä lähden siitä, että mitä tämä on, niin se tietyllä tavalla vapauttaa mun olemaan myöskin niin kuin aito sitten kaikella muulla tavalla. Eli ei edellytä niin kuin varmuutta. Niin. Toi on hauska juttu, että sä voit niin kuin sä voit olla vakuuttunut, sä voit olla Jeesuksen seuraaja, mutta sulla ei tarvitse olla kaikki niin kuin hallinnassa, kaikki kysymykset. Jotenkin koska ei ne kuitenkaan ole, eli niin. Me eletään kuitenkin niin kuin jännitteisissä asioissa. Ei meille kaikki ole selvää, mutta kuitenkin me ollaan laitettu elämä peliin tämän puolesta, kyllä. Koska me uskotaan tähän. Mutta semmoiset, niin nämä saattaa kuulostaa niin kuin vähän teknisiltä jutulta, mutta mulla ainakin henkilökohtaisesti niin ne on ollut nimenomaan sitä, että mä uskallan olla enemmän sitä, mitä mä olen. Ja silloin myöskin se tulee niin kuin pienempiin asioihin, niin kuin arkikäyttäytymiseen tuossa ihmisten kanssa. Eli niin kuin, että se usko on luonteva osa minua, koska näin mä vaan ajattelen. Joo, ja sitten mä itse jotenkin ajattelen sitä että myöskin, että mitä aitous on, niin mä tykkään katsoa, just Juonosta ehkä kuulin osittain, että puhuttiin lapsista ja miten lapset on jollakin tavalla aitoja. Niin mun mielestä lapsissa hienosti näkyy se, että kuinka he on niin kuin aitoja, koska he ei tiedä kaikkea. Ja heillä on niin kuin jatkuva uteliaisuus niin kuin etsiä enemmän. Joo. Ja olla niin kuin avoimia sille, että mä, oven takana luultavasti on joku juttu, mikä muuttaa mun käsityksen maailmasta. Joo. Ja sitten kun me tullaan aikuisiksi, me jollakin tavalla unohdetaan se. Oi. Ja me ajatellaan, että meidän täytyy olla niin kuin valmiita ja kaiken täytyy olla niin kuin selvää meille. Ja mun mielestä yksi osa aitoutta on se, että me niin kuin tunnustetaan se, että hei, tämä maailma on ihan järjettömän suuri. Mä en tiedä tästä kaikkea. Mä en tiedä, mitä seuraava oven takana avautuu, edes vaikka mä olen aikuinen. Ja mun mielestä siinä on yksi avain aitouteen, että me niinku hyväksytään se epäily, mitä kukin sanoi. Wow. Ja sitten tavallaan samalla se juttu siellä vanhuudessa, että myös vanhat ihmiset osaa olla aitoja, koska he niinku myöskin hyväksyy sen, että hitsi, että mä oon koko elämäni elänyt ja silti on juttuja, mitä mä en tiedä. Niin, eli ihme. Tuossa tulee mieleen ihmettely. Niin, että mä jos kuuntelen tämän äänikirjaa, missä puhutaan tämän ihmettely, että miksi me aikuiset menetetään se ihmettelyn voima, joka on, niin pitäisi olla ehkä se niin kuin moodi, missä eletään. Ja tuossa tuli mieleen se, että niin kuin urbaani ympäristö on sellainen kiinnostava näkökulma, että uskallettaisiko me seurakuntina ihmetellä maailmaa yhdessä urbaanin ihmisen kanssa. Että jos me niin kuin ollaan aina avaamassa niitä meidän vastauksia, niin me niin kuin työnnetään pois se mahdollisuus yhdessä ihmetellä. Ja tuossa nyt, kun sä käytit sanaa nyt niin kuin epäily. Joo, mä en niin kuin poista sitä, mutta mä, niin kuin,
Mä epäilen nykyään huomattavasti vähemmän kuin mä epäilin silloin, kun mä kuvittelin tietäväni kaiken. Siis niin kun, minusta nyt niin kun se, muistaakseni nyt jossain oli Peter Halldorf, just niin kun, heittikö hän sitä, että uskon vastakohta on varmuus, uskon vastakohta ei ole epäily. Mutta että niin kun, mulla niin kun, esimerkiksi tämä oli hyvä tämä ihmettely, minusta se voisi olla niin kun sen, niin kun sen varmuuden tai jotain muuta, niin se voisi olla niin kuin sen vastakohta. Ja tota, no niin, että me ei niin kuin liian nopeasti saataisiin mennä tämmöisiin niin kuin klassisiin vastakkainasetteluihin, koska ei se välttämättä toimi niin. Jotenkin kuulostaa, että tuossa on niin kuin sitä kristinuskon ja evankeliumin sitä vapauttavaa voimaa tosi paljon tuossa. Että niin kuin ei tarvitse tietää kaikkea. Mutta hauska niin kun yhdistelmä, mitä sanoit, Markku, että niin kun vahva teologinen pohja, mutta sitten kuitenkin niin kun tosi ihmisläheinen ja niin kun, se ei tarvitsekaan olla sitten varmaa tai tietyllä tavalla, että saa luottaa siihen, että on jotain meitä isompia asioita, joita meidän ei tarvitse ymmärtää, mutta silti halutaan ymmärtää, jotta niin kun pystytään tiedostamaan se. Niin, koska kaiken tietäminen nyt on vaan jumalallinen ominaisuus, ja jos mä väitän sen itselle, niin minusta tuntuu, että mä hyppään jonkun sellaisen saappaisiin, johon mua ei ole tarkoitettu. Jännä pointti tuossa pointtaan sun alkuperäiseen aikaisempaan vastaukseen, että itse asiassa sekin on Jumalan ominaisuus, että se ei-historiallisuus, tai tämmöinen niin kuin ahistoria, tämmöinen niin kuin, että ei-ajallisuus, eli siis me ihmiset helposti ajatellaan länsimaiset, että hei, mä vähän otan vielä selvää, mä en vielä päätä, mihin uskontoon mä meen ja mihin mä sitoudun. Mutta ihminen on historiallinen olento, ja me herätyskristityt ainakin toivottavasti muistutaan siitä, että sun täytyy tehdä valinta, minkä kanssa sä elät tänään. Eikä ajatella, että tulee kerran varmuus ja sen maailmankatsomuksen mä sit otan, vaan sekin on valinta, että mä en valitse. Jostain tuli jotenkin mieleen, että se on yksi semmoinen, mitä me heitetään. Chatissa on tullut kysymys. Tosi tärkeä kysymys, erityisesti toi, miten kohdata, jos mua ei ole itseäni kohdattu. Aika vahva, ei tiedä mitä tämän taustalla on, mutta voi olla, että tulee niin kuin kipeistä lähtökohdista. Niin, tuo on tosi hyvä kysymys. Ja mun mielestä se niin kuin linkittyy just siihen niin kuin yksinäisyyden kokemukseen pitkälti, eli meidän yhteiskunnassa on paljon ihmisiä, jotka jää niin kuin jollakin tavalla ulkopuolelle ja jää kohtaamatta, niin ehkä siinä on sitten se, mikä se seurakunnan lisä on siihen, että sä voit kuitenkin tulla niin kuin Jumalan kohtaamaksi. Niin. Eli jollakin tavalla mä niin kuin uskon siihen, että ei tässä ole vaan kyse siitä, että me niin kuin kohdataan toinen toisemme kasvotusten, vaan sehän se meidän niin kuin ydinajatus tässä kaikessa on se, että meidät kohtaa yliluonnollinen Jumala, jonka kautta me saadaan voimaa kohdata sit toinen toisemme. Eli Jumala sovittaa meidät ensin itsensä kanssa ja sitten meidät keskinäisissä suhteissa. Et Jumala kohtaa meidät ensin ja sitten me saadaan siitä se voima kohdata toinen toisiamme. Että ei sitä tarvitse itsestään puskea jollakin tavalla. Joo, no on varmaan aika semmoisia niin kuin yleisiä kokemuksia. Mä melkein sanoisin, että tietysti siis toisilla ehdottomasti vakavampia tai pahempia kuin toisilla, mutta se, että valitettavan paljon me ihmiset, me emme kohtaa ihmistä. Kyllä. Mutta että niin kuin, miten kohdata, jos on kokenut tällaisen, niin ehkä siinä mennään sitten just tähän, että siitä niin kuin ihmisen epäonnistumisesta huolimatta niin päästä jotenkin siihen Jumalan kohtaamiseen ja asettautua sitten itse sellaiseksi kanavaksi, joka toimii toisin. Niin Hyviä avaimia, ja ehkä jotenkin tuntuu, että jos me ollaan niin kuin tosi syvästi tultu Jumalan kohtaamiksi, niin ehkä sitten sen jälkeen me ei niin kuin voidaanko me olla enää kohtaamatta toisia sitten sen jälkeen? Ehkä siinä olisi niin kuin avainta, jos miettii seurakuntaa. Että. Ja sitten taas tähän voi heittää tämän eilen Jukan saarnassaan heittämän pienten alkujen päivän. Et tuntuu, että ainakin mun elämässäni niihin vaikeimpiin ja yksinäisimpiin hetkiin tuntui, niin kuin, että Jumala olisi usein
pyrkinyt johdattaa jonkun ihmisen siihen lähelle. Ja ei se ollut aina se ihminen, kenet mä olisin kaivannut. Ja tosi harvoin se yhteisö, mihinkä mut on johdettu, niin se ei ole ymmärtänyt sitä mun vaikka rakkauden nälkää ja muuta. Mutta se on ollut jotain. Ja niin kuin helposti meillä on siis monella ihmisellä, niin meillä on, ja sekin on varmaan aika universaali, iso jano ja nälkä. Ja me tullaan niiden tarpeiden kanssa ihmissuhteisiin, ja aina se ympäristö ei osaa ottaa vastaan. Mutta niin kuin toivottavasti Jumala on lähettänyt jonkun siihen sun lähelle, niin kuin keka voi olla myöskin sitten sen Jumalan kohtaamisen lisäksi yksi ystävyys tai tämmöinen. Hyvä. Sitten tuosta toinen, vähän laajempi kysymys. Mikä on seurakunnan tehtävä nykyään? Seurakunnan tehtävä nykyään? Eikö se ole ihan sama kuin se on ollut, se on ollut aina? Mikä se on? No, mä oon tietysti varmaan liian luterilainen tässä kohtaa, mutta julistaa evankeliumia ja jakaa sakramentteja oikealla tavalla, niin siinä on niin kuin se on seurakunta, ja seurakunnan tehtävä on siis mä liitän seurakunnan tämä lähtee nyt sitten vähän kaukaa, mutta itsepä kysyt. Siis kun mä painotan Jumalan valtakunnan käsitettä, ja siis sitä semmoista, niin kuin sitä, että Jumalalla on koko ajan ollut yksi suunnitelma, ja siis tällä lailla, seurakunnan tehtävä on osallistua siihen Jumalan suunnitelmaan ja Jumalan valtakunnan, niin kuin, seurakunta on olennainen osa sitä. Ja tietysti se meillä niin kuin konkretisoituu sitten, niin kuin esimerkiksi tänään just ollaan puhuttu jostain urbaanin maailman kohtaamisesta, eli evankeliumin julistamisesta ja ihmisten voittamisesta ja tällaisesta, mutta sitä voidaan sitten, niin kuin tällaisella tasolla sitä voidaan kuvailla niin kuin hirveän monella tapaa mun mielestä. Mulle tulee ihan mieleen niin kuin sana sovinto. Mä tykkään siitä ihan hirveästi ja siitä ajatuksesta, että seurakunnan ydin on siinä, että meidät on sovitettu Jumalan kanssa, meillä on sovinto Jumalan kanssa ja sitten samalla meillä on sovinto maailma, niin kuin me ollaan rakentamassa sovintoa myös ihmisten välillä. Ja mun mielestä siinä on niin kuin ihan riittävästi tehtävä ollut ennenkin ja on edelleenkin, että me niin kuin, se on tosi vaikeaa rakentaa sovintoa ihmissuhteissa. Ja siinä on niin kuin haastetta riittävästi tähänkin päivään, mutta musta tuntuu, että jos me siinä jollakin tasolla onnistutaan, että me rakennetaan, saadaan kokea, että meidät on sovitettu Jumalan kanssa, ja sitten me voidaan rakentaa sovintoa myös toinen toistemme kanssa. Mun on pakko sanoa tässä, että siis näiltä, jotka eivät pidä itseään niin hyvin asiantuntijoina, mitä ovat, tai ainakin alkupuheiden mukaisesti kuulosti siltä, niin nämä on hillittömiä timantteja, vaikka niin kuin kiteytettynä toi, että seurakunnan yksi keskeisin juttu on sovinto, niin mä sanoisin, että niinku se on niin kova juttu kuin voi olla. Et siihen niinku tosi moni asia tulee siihen, koska siinä on se, meidän seurakunta-ihmissuhteet ei onnistu, ellei me eletä itse koko ajan sovinnossa, ja se on aika vaikeaa. Meidän kodit ei pysy kasassa, ellei me eletä sovinnossa. No mistä piip me revitään tämä voima sovintoon suhteissa, jotka on täynnä pettymyksiä, niin tulee sitten taas tämä evankeliumin sanoma. Ja niin kun, että jotkut meistä elää tällä hetkellä niin kun tosi kipeitä vaiheita, missä joutuukin, kaikki riippuu siitä, onko tämä sovinnon sanoma niin kun totta. Onko tämä jotain, niin kun, mikä on niin kun ihan oikeasti totta, eikä just joku Markun äsken viittaama, vaan joku idea jossain. Ja mä väitän, että tuossa oli kans aika kovaa settiä. Sitten tuohon paneeliin vähän palatakseni, niin sä sanot, Katja, että yhteiskunta on kylmentymässä ja unohtamassa heikot ja pienet, niin mikä seurakunnan rooli on siinä? Miten me voidaan taistella sitä vastaan? No, kyllä mulle tämä esimerkin voima on tosi tärkeä, että meidän pitäisi kyetä olemaan myöskin sitä, mitä me saarnataan, että mä oon kasvanut helluntai-seurakunnissa ja niin kuin koko ikäni viettänyt helluntai-seurakuntien penkeissä. Ja jossakin vaiheessa nuoruudessa mulla oli aika isokin kriisi sen suhteen, että me vaan saarnataan, mutta eletäänkö me tätä niin kuin todeksi. Ja sitten musta tuntuu, että mä osoittelin aina kaikkia muita sormella, mutta nyt mä oon niin kuin ehkä ottanut sen, että pyrin jotenkin aina osoittamaan sormen niin kuin aina itseeni. Puhunko mä pienten puolesta? Puhunko mä
sorrettujen puolesta? Puhunko minä itse näistä asioista? Ja seurakunnan tehtävä on nimenomaan ottaa se henkilökohtainen vastuu omassa elämässä, seurakuntalaisen ottaa se oma vastuu. Ja sillä tavalla seurakunta pystyy tarttumaan niihin isoihin ongelmiin ja puhumaan pienten puolesta. Ja nostaa niitä epäoikeudenmukaisuuksia. Tässä onkin, tämä on sitten ehkä se kääntöpuoli sit sovinnosta, että meidän täytyy myöskin pystyä tuomaan esille niitä, niin kuin niitä epäoikeudenmukaisuuden ilmenemismuotoja meidän yhteiskunnassa. Et meidän pitää olla se, joka puhuu, että suomalaiset lastensuojeluongelmat, mitä ne on. Ollaanko me seurakuntina valmiit tarttumaan niihin? Ollaanko me valmiita tarttumaan pahoinvointiin nuorten elämässä? Miten me tartutaan niihin? Mikä on se meidän pieni alku, mistä eilen puhuttiin? Me perustetaan nuorten kahvila jonnekin, koska me nähdään, että me halutaan nostaa esille niitä ongelmakohtia jollakin tavalla. Käytännössäkin tarttuu, niin en tiedä. En tiedä, huomasinko väärin, mutta seurakunnan tehtävä vähän laajeni. Niin, kyllä se joo. Et se koskeekin aika laajasti yhteiskuntaa. Joo, ja sitten ehkä se, että me ei olla yksin. Että me ei olla yksin ratkaisemaan näihin ongelmiin. Se on jos, niin, että siinä on se seurakunnan voima myöskin, että me voidaan perustaa se kerho. Meitä on enemmän kuin vaan minä yksin taistelemassa epäoikeudenmukaista maailmaa vastaan, vaan me voidaan olla yhdessä taistelemassa jonkunlailla. Niin kuin jonkunlaisessa rintamassa, ja sillä lailla nostaisin, en tiedä. Vaikea kysymys se on. Niin, no joo, mä en tiedä, että onko tämä jopa sitten, jos nyt on maailman kylmentymässä, niin sanotaan, että onko tämä maailman lämmin vaihe, niin onko se jollain tavalla niin kuin etännyttänyt meitä sitten myöskin siitä niin kuin roolista, mikä seurakunnalla olisi voinut aina olla, että onko tämä niin kuin nyt sitten semmoinen, ja ennen kaikkea nyt sitten jossain suurkaupungeissa, niin, ja tässä tämmöisessä urbanisoituneessa maailmassa, että olisiko tämä niin kuin semmoinen, mitä mä sanoisin, iloitsematta siitä yhteiskunnan kylmentymisestä, mutta että antaisiko tämä meille nyt sitten saumaa olla aina aidosti sitten niin kuin sitä, mitä kirkko on aina ollut. Eli auttamassa myöskin, koska siitä auttamassa ihmisiä ja kohtaamassa sitä hätää, mitä on olemassa ja niin kuin tarjoamassa apua nimenomaan siihen, missä apua tarvitaan. Koska näin mä näen, että näin seurakunta on aina tehnyt, mutta että ehkä tämä antaa meille mahdollisuuden siihen. Kyllä. Hyvä. Nytkö on se aika? Mulla olisi ollut yksi kysymys Markulle. Nopea, ennen kuin mennään pelikirjoihin. Sä sanoit referoiden, korjaa, jos ymmärsin väärin, mutta ihmiset kaipaa samaa kuin kristillisyyden alussa. Ikuista elämää rakastavaa Jumalaa. Mm-hmm. Mutta oliko niin, että kristinusko, kristityt on jotenkin leimattu nykyään niin kuin vääränlaiseksi uskonnoksi tai uskoksi, ollakseen ratkaisu tähän? Mitä sä tarkoitit? Mä tarkoitin siis sitä, että nyt kun kysytään, että mitä on kristinusko, niin ihmiset vetää sen johtopäätöksen jostain tämmöisistä niin kuin vanhoista kirkoista, taikka vaikka helluntalaisuudesta, siitä muodosta, minkä ne näkee, ja niin kuin niillä on sellainen tietty mielikuva, että no kristinusko on ahdasmielistä, kristinusko on jotain tällaista niin kuin vanhojen ihmisten juttua, tai kristinusko on niin kuin jotain dogmatiikkaa tai jotain tällaista. Ja niin kuin mä tarkoitan, että silloin kun me tarjotaan kristinuskoa, niin silloin ihmisten mielissä syttyy niin kuin ihan väärä kuva mun mielestäni siitä, mitä se on. Mutta että ne peruskysymykset, jotka heillä kuitenkin on edelleen samat. Ja nyt meidän taas vaan päästä niin kuin tästä historiallisesta painolastista niin kuin irti ja edelleen tarjota vastaukset sit niihin peruskysymyksiin. Mahtavaa, yes. Nyt jakee. Eli kun meillä on täällä tämä kristitty ihminen, silloin tuommoinen risti tuossa, ja täällä on tämän ajan ihminen, sanos nyt se keissi, kuka hän on. Mikäs meillä oli siinä? Niin miten hän voi, niin kuin, miten se evankeliumi, jonka tämä Reijo-niminen tyyppi tietää tai tuntee, niin voi tämän David-nimisen tyypin luokse tulla. Reijo ja David. Ja sanotaanko, että David asuu Oulun lähiössä ja ei puhu suomea ja on kahden lapsen yksinhuoltaja isä. Ei
helpompaa tai niin siis pitää piirtää jotain vai? No vaikka joku yksi sana, mikä voisi olla avain, tai piirtää joku niin kuin pelikuvio, miten sinne mennään. Vähän kisastudio hengessä pelikirjaa, miten me Davidia lähestytään? Mä oon ainakin ymmärtänyt, että aitous tuli jossain lauseessa, luontevuus, ehkä sen kohtaamisessa. Nämä oli joitakin täällä heitettyjä asioita. Voidaan ehkä kuulla nyt joku. Eikä anneta teillä nyt enempää aikaa miettiä, vaan mennään heti. Mä oon valmis. Markku. Hyvä. Elikkä näytä taulua tänne kameraan tänne, päin. Tänne päin. Yes. Joo. No niin, jotain. Elikkä mulla niin kuin nämä istuu vaan niin kuin lähekkäin. Ja mä tarkoitan tällä sitä, että okei, siinä on ensinnäkin, siinä on pysähdytty, siinä on aikaa. Siinä ei ole, siinä on siis jotain sellaista, jossa opitaan tunteen. Reijo ja David niin kuin kohtaa toisensa ihan nyt sit sillä ajan kanssa. Se ei ole niin kuin joku tällainen, nyt ei ole kyse kampanjasta eikä evankeliumisjutusta, vaan nyt ollaan yhdessä ja lähdetään elämään tietyllä tavalla elämään nyt sitten niin kuin, mitä nyt sitten onkaan, kavereina tai työkavereina tai jonain muuna vastaavaa. Ja se on siinä. Kiitos. Eli mä näkisin, että se oli tämmöinen vähän niin kuin teekuppi tai tuoli olisi se juttu. Joo. Kiitos. Ollaan hyvä lähellä. Hyvä taktiikka. Apua me sitten kiinni. Mä piirsin tämmöiseen lapsityöhengessä, niin nyt Reijo ja David on siellä lasten leikkipaikalla yhdessä ulkoilemassa lasten kanssa ja jakavat arkea, keskustelevat kenties lasten arjesta ja ehkä siinä hetkessä voi avautua joku aito keskustelu. Reijo tai David voi sanoa, että arki voi olla raskasta yksinhuoltajana ja siinä hetkessä voi sitten, hei, voinko kulkea sun kanssa matkaa ja voinko joskus hoitaa sun lapsia. Ja sitten jos hän kysyy, että miksi sä haluat tehdä tämän, niin sitten voi avautua mahdollisuus, että muakin on autettu ja ei ainoastaan muut ihmiset, vaan myös Jumala on mua auttanut. Eli jokainen suomalainen kristitty mies, sä oot vastaus yksinäisyyteen jollekin, niin kuin tämän T-kupin ja keinujen kautta. Kiitos näistä teidän pelitaktiikoista. Mahtavaa. Kiitos paljon. Voitte jättää pelikirjat siihen, jos kerkeätte pyyhkiä, niin pyyhkäskää vaan. Ja sen jälkeen meillä vieraat vaihtuu studiossa. Studiossa voitte siirtyä tuonne kameraa kohti ja siitä ohi ja otetaan seuraavat vieraat. Mä pikkusen pyyhkäsen tuosta pelikirjat kuntoon seuraaville. Tulkaa vaan. Eli meillä on seuraavana täällä muusikko Roni Lempiäinen ja pastori Jaakko Pasanen. Toinen tulee etelästä, toinen tulee pohjoisesta, mutta varsinaisesti Jaakko asuu Pirkkalassa ja on meillä yksi pastoritiimin jäsen, Pirkkalan kampuspastori. Ja Roni on kuuluisakin suomalainen rap-muusikko ja Jumalan valtakunnan työntekijä ollut tässä menneinä vuosina. Kiitos, kun saadaan haastatella teitä tässä näin. Kiitos, että saadaan mukana. Jes, tervetuloa minunkin puolestani. Muistutellaan vielä kotikatsomoihin chatista. Kyselkää ihmeessä jos kysyttävää tulee. Otetaan tuo sama kysymys vielä, mikä tuohon aikaisemmin siellä tuli ja erityisesti Jaakolle sä tuossa paneelissa viittasit yhdessä puheenvuorossa aiheeseen, niin miten kohdata muita, jos tuntuu, että itseä ei ole kohdattu? Kohdattu sä puhuit siitä, että seurakunta on vastaus yksinäisyyteen, mutta aina me ei osata ihmisinä seurakuntana olla vastauksia toisen yksinäisyyteen, niin miten sä tuohon vastaisit? No, hyvä kysymys. Ehkä siinä niin kuin näkisin, että ensimmäisenä ihmisen pitää itse olla osa jossain yhteisössä ja osa, niin kuin, osa seurakunnassa kokea semmoista kohtaamista ennen kuin pystyy toista kohtaamaan, koska niin kuin, se vaan nyt on se todellisuus, että emme voi antaa semmoista, mitä meillä ei ole. Niin meidän täytyy niin kuin itsekin kokea sitä kohtaamista
Mutta toisaalta sitten siinä on myös sekin puoli, että eihän me niin kuin, toisaalta kannata uhriutua silleen, että niin kuin jäisi siihen, että kukaan ei ole kohdannut minua, en mä voi kohdata ketään. Koska jos ei itse lähde niin kuin siihen kohtaamisen prosessiin, niin eihän se tule kohdatuksi myös itsekään. Eli siinä mielessä se on niin kuin vähän semmoinen molempilainen juttu, että siihen kun silleen heittäytyy mukaan, niin ehkä itsekin tulee kohdatuksi ja tulee samalla niin kuin ne omat tarpeet täytetyksi siinä myös. Jes, tuleeko Ronilla lisättävää? No tulee semmoinen inhimillinen ajatus ja sitten taas tuosta viimeisestä, mitä sanoit, tulee toisaalta ehkä sitä silleen tärkeämpi, että onko se nyt Jesaja, se on Jesajan kirjassa, kun puhutaan siitä Jumalan mielenmukaisesta paastosta. 5.8, missä Jesaja kirjoittaa siitä, että kun te avaatte ikään kuin teidän sydämet toisille, niin silloin myös te itse parannutte. Että se on ehkä se niin kuin silleen kulmakivi, mutta sitten taas toisaalta itsekin on varmaan jonkinlainen ambivertti silleen niin kuin persoonana, että joskus ihmiset ei kiinnosta ollenkaan ja joskus kiinnostaa niin kuin, riippuen vähän aina niin kuin fiiliksestä, niin ja sitten omasta menneisyydestä myös, niin ehkä se on se tietty sellainen ristiriita, missä joutuu loppuun asti elää, että joskus ne ihmiset ei niin kuin tunnepuolella niin kuin kiinnosta. Mm-hmm. Ja siihen voi joskus olla tarpeenkin se lääke, että sä tarvit itse, sun pitää itse saada. Mm-hmm. Mutta sitten varmasti on niitäkin tilanteita, missä sitä kysytään semmoista tiettyä kypsyyttä, että vaikka musta nyt ei yhtään tunnu täältä, niin silti toisaalta, niin kuin voinko ylittää omat fiilikset ja silti tehdä sen, minkä koen oikeaksi. Niin. Ja sitten joskus onnistun ja joskus en onnistu, ja sitten siellä ehkä se Jumalan armo meitä kantaa, ja toisaalta ehkä silloin, kun mä onnistun, niin ehkä siellä se Jumalan voima taas vie eteenpäin. Että ehkä se on se semmoinen jonkinlainen kiirastuli, missä pitää koko ajan olla. Niin, totta. Missä sitten Jumalan voima ja armo meitä toisaalta niin kuin kannattelee. Kyllä, ja ajattele, tulee vaan tässä hyviä ajatuksia mieleen itsellekin, kun olette niin fiksuja. Mutta tavallaan astuminen, niin kuin, jos nyt vaikka mä tämmöisenä niin kuin piilointroverttina ihmisenä, niin sitten teenkin jonkun yllättävän liikkeen, vaikka kohtaan jonkun tyypin jossain tuolla vaikka kadulla, se tarvii jotain apua johonkin meidän tarjoamasta. Ja sitten tuleekin sähäkkä vastaus, että lähenny äijä menee siitä. Niin mulle tuommoista traumaattisia tilanteita, oi minä laupias samarialainen, minua tässä vain satutetaan. Mutta tavallaan, että ne voi olla tosi kipeitäkin, kun sä sit avaat ja hyppäät siihen, niin kuin, siihen identiteettiin, mihin meitä on kutsuttu, jos tuleekin torjutuksi. Mutta ehkä siinä on just sitä kiirastulta, mihin meitä on kutsuttukin niin kuin siihen Kristuksen touhuun. Et sitten ottaa, että hei. Ronin sanoja niin kuin vähän muokatakseen, että Jeesus, mä tarvitsen, sä halaat mua. Niin kuin, että toi tuntui tosi kipeältä. Yep. Mutta että sit, että onko tuossa positiossa eläminen kumminkin se, mihinkä Jumala meitä kutsuu? Niin kuin, vähän niin kuin hauraana ja tehden aloitteita, joista voi tullakin niin kuin vastapalloa hitti takaisin. Joo. Hyvä. Äsken keskustelitte tuolla paneelissa urbaanista elämästä, seurakunnan haasteista urbaanissa ympäristössä, yhteiskunnassa tässä ajassa, niin vähän laajennetaan vielä kuvaa. Mitä teidän mielestä kristinuskolla on annettavaa meidän ajalle ja sen ihmisille? No kyllä mun mielestä niin kuin ne ydinkysymykset, niin kuin se ydinkysymys on loppujen lopuksi se, että mitä tapahtuu sitten, kun tämä elämä loppuu, mihin kenelläkään ei ole vastausta, paitsi kristityillä on se niin kuin uskon vastaus. Mun mielestä se on niin kuin ydin, se on sitten eri asia, että kiinnostaako ikään kuin ihmisiä kuulla sitä tai ei. Ja siihen ehkä loppukädessä voi vähän yrittää vaikuttaa. Voiko sitten ollenkaan, se on sitten se jokaisen ihmisen, mutta siihen meillä on kristittyinä niin kuin vastaus. Ja totta kai onhan Raamattu täynnä sitten ihan hyviä elämänohjeita, ja jos katsoo vaikka pelkästään juutalaisia, kenellä on vanha testamentti, että miten niin kuin pelkästään jo hekin saa sieltä vanhasta testamentista niin kuin älyttömän hyviä sellaisia ohjeita. Me nähdään, että juutalaisille menee ihan hyvin, niin kuin silleen. Ja kristityillä toki samalla lailla. Meillä on tosi hyviä myös tällaisia elämänohjeita. Jos niitä noudattaa, niin ei varmasti niin kuin, käy huonosti. Mutta ehkä se ydin kuitenkin on se, mitä tapahtuu, kun tämä elämä loppuu.
Mä itse komppaan kyllä tuota, mutta mietin myös sitä, että eihän meillä ole sen enempää eikä vähempää annettavana kuin Jumalan valtakunta ihmisille. Että niin kuin kutsu siihen, että saat tulla sisään valtakuntaan, joka on iankaikkinen valtakunta. Saat tulla mukaan tämmöiseen yhteyteen, joka ei koskaan pääty. Saat olla, kokea niin kuin ikuista rauhaa, joka alkaa jo täällä. Ja niin kuin, ne on niin kuin, musta niin kuin valtavia asioita, mitä me voidaan tarjota ihmisille. Ja ne ylittää niin kuin kaikki tämmöiset kulttuurirajat tai kaikki aikakausirajat tai muu, niin ne kiinnostaa varmasti jokaista ihmistä, että me voidaan niin kuin, että ei, kristiusko ei niin kuin ole siinä mielessä vanhentunut, vaan niin kuin on edelleen elävä ja todellinen ja voimallinen asia, jota me pystytään tarjoamaan ihmisille. Avatko vähän enemmän käsitettä Jumalan valtakunta? Mitä sä tarkoitat? Kauanko meillä oli ota sellainen niin kuin kevyt raamasu käytännössä. Jumalan valtakunnasta. No, ajatellaan, Jumalan valtakunta on nyt vaikka sosiaalinen oikeudenmukaisuus. Mä näen, että sekin on yksi Jumalan valtakunnan ulottuvuus, sillä Jumala kuitenkin niin kuin loi ihmiset tasa-arvoisiksi ja kokemaan yhtäläisiä arvoja ja niin kuin välittämään toinen toisistaan ja elämään semmoisessa yhteiskunnassa, jossa tämä toteutuu, niin sosiaalinen oikeudenmukaisuus kuuluu Jumalan valtakunnan ajatuksiin tai sitten niin kuin ihmisten hyvinvointi Jumalan valtakunnan ajatusarvoja ja tämmöinen iankaikkinen elämä tietysti. Me ehkä niin kuin herkästi näin herätyskristittyinä, niin nähdään vaan se kuoleman jälkeinen puoli siitä Jumalan valtakunnasta. Ajatellaan, että siellä se sitten autuas elämä koittaa, mutta tavallaan kun Jeesus tuli tuomaan sen valtakunnan tänne meidän keskuuteen, että se niin kuin teet parannus ja ota vasta evankeliumia astu sisään siihen valtakuntaan, että se tavallaan on jo nyt täällä meidän keskellä sitä elämää. Jumala hallitsee jo. Sitä on jo. Tässä ei ole kaikki tässä, mitä me nähdään, vaan Jeesus jo hallitsee ja meidän pitäisi tulkita todellisuutta tosiaan ton kautta. Mitä Roni? Niin ja tuosta itse asiassa tuli mieleen sellainen niin kuin oma tosi niin kuin arkiläheinen oma kokemus vaan. Mä uskon, että varmaan siihen voi moni toisaalta samaistua. Että toisaalta sitten just toi, että okei, että myös tässä päivässä. Mä esimerkiksi siitä. Mä oon aika silleen loppujen lopuksi niin kuin tarkkaan, että mä en näytä niin kuin kaikille ihmisille välttämättä aina, että miltä musta tuntuu tietyssä tilanteessa. Sillä mä oon aika valikoiva, että kelle mä tavallaan syystä tai toisesta uskallan näyttää niin kuin tiettyjä niin kuin fiiliksiä. Mutta mulle niin kuin siinä Jeesus on ikään kuin se koko mun elämän tavallaan niin kuin pohja. Että Jeesus on se mun rukouselämässä se niin kuin henkilö, kenelle mä jostain syystä pystyn niin kuin avautumaan ikään kuin täysin, kertoa niin kuin täysin, miltä mikäkin asia musta niin kuin tuntuu. Ja monesti sillä, että mulla saattaa olla syystä tai toisesta tosi niin kuin skeida fiilis jostain asiasta. Ja se, että mulla on se paikka, niin kuin, että mulla on rukous ja mulla on Jeesus, kelle mä voin niin kuin tavallaan kertoa sen. Ja on niin kuin lukematon määrä niitä kertoa, kun mä oon mennyt rukoukseen sillä, että mulla on tosi huono niin kuin olla. Ja mä poistun siitä sillä, että mulla on tosi hyvä olla. Wow. Niin kuin, joskus mä mietin, että miten mä voisin kertoa tälleen tämän asian. Mutta sitten se ei ole jotenkin sillä, että tota on vähän vaikeampi mun ainakin kertoa ihmiselle semmoisessa arkisessa keskustelussa. Että se tarvisi ehkä sitten sen jotenkin sellaisen pidemmän keskustelun. Mä oon miettinyt, että miten mä voisin, että mä voin kertoa niin kuin just sen, että jos sä uskot Jeesukseen, sä pelastut. Mutta miten mä pystyisin niinku välittää sen, miten se oikeasti tavallaan on, mitä se on mulle niinku arjessa. Toi on kova juttu. Ja joskus mietin, että mä en onnistu siinä. Joo, ja ehkä toi on se seurakunnan vaikea ja meidän yksilöuskovien vaikea opetus lapseuttamisen tehtävä, että osoittaa, että hei, Jeesus voi olla sullekin tosi läheinen. Mutta sit se on kuitenkin koettava itse. Jos joku sanoo sen, niin totta. Se jää kuitenkin vaan puheeksi. Siinä on vaan uskallettava lähteä ja sitten sen voi kokea. Äsken puhuttiin Katja ja Markun kanssa siitä, mikä on tavallaan niin kuin kristiuskon ytimessä ja siellä oli me tavallaan ihmisinä, me saadaan vaan olla ihmisinä ja luottaa ja siihen, että meidän ei tarvitse ymmärtää kaikkea. Ja Roni sanoi tuolla
paneelissa, että tekee sitä, mistä tykkää, tekee sen rukoillen ja rohkeasti, niin onko evankeliumi näin helppoa? Onko tämä niinku kristinusko, sen todeksi eläminen, onko se näin helppoa? No siis joo, no mä ajattelen silleen just, koska kun kuitenkin tavallaan tämä elämä on niin moniulotteinen ja tässä on niin moni eri osa-alueet, niin jollain alueella, esimerkiksi vaikka tolla alueella, se, jos mä tykkään tehdä just räppiä, niin on se mulle silleen tosi helppoa tehdä sitä. Ja niin kun se on tavallaan helppoa, mutta sitten taas yhtä lailla on niitä tilanteita, sitten taas siellä arjen keskellä, että on vähän väsynyt ei jaksa edes pysähtyä ja sitten tulee vastaan tilanne, missä vaadittaisiin vähän semmoista laupiasta samarialaista, niin välttämättä se tilanne sitten taas, vastaus, niin yksinkertainen vastaus, että joo, on se helppoa, joo, ja sitten välillä se on vähän vaikeampaa, mutta että sitten silleen, että ehkä kuitenkin, jos sille oikeasti pysähdytään ja niin kuin mietitään asiaa, niin kyllä se varmaan silleen on helppo päätös, kun ei vaan aina niin kuin jokaisessa tilanteessa onnistuta. Niin kuin totta kai me tehdään virheitä, mutta... Joo, mä ajattelisin itse, että kyllähän se pohjimmiltaan on helppoa ja yksinkertaista. Käytännön toteutus voi olla joskus vaikeaa, koska siinä on toisinaan vähän meidän oma semmoinen ajatusmaailma ja muu ei oikein tähän ojentautua sen mukaan, mikä... Se on, kun pohjimmiltahan se on vain, että me ollaan sanottu kyllä Jeesukselle ja lähdetty seuraamaan häntä. Sehän se, niin kuin se juttu on. Eikä niinkään, että meillä on isketty nyt iso sääntökokoelma, että koitan nyt opetella näin ja elää nyt ihmisiksi, vaan että, niin kuin, että me edetään yhteydessä. Ja niin kuin, jos sulla on ikinä ollut joku ihmissuhdekin, niin sehän on vaikea elää ihmissuhteessa. Vitsi, se on kovaa työtä. Ja avioero, niin kuin lukemat varmasti sen paljastaa, että se on hirmu hankala homma elää yhteydessä toisen kanssa. Niin onhan se Jeesuksenkin kanssa tietysti myös niin kuin taistelu elää siinä yhteydessä, pitää yllä sitä ja olla siinä. Niin. Ja siihen kuuluu erilaisia niin kuin eettisiä valintoja ja kaikkea muuta, mitä sinne tehdään, mutta pohjimmiltaan se on vain niin kuin yhteys Jumalan kanssa. Tuosta tuli mieleen vielä se, mitä Markku on puhunut teologian pitkälle opiskelleena ja jo munkin opettaja oli yli 10 vuotta sitten, tai sitten Katja tämmöisenä niin kuin filosofiaakin paljon tutkineena, niin totesi vaan, että niin kuin edelleen ovat ihmettelijöitä, eli ne huomaa, että ei siinä niin kuin ainakaan viisastu, mutta sitten ne osas kiteyttää, että tosi paljon on kyse tästä. Sovituksesta, sovinnosta, Jumalan valtakunnasta. Et sitten tavallaan niin kuin, tämä on lopulta sit aika yksinkertaista ja silti me pysytään aina semmoisena pieninä ihmettelijöinä. Aika levollista. No sanoisin, että niin kuin, tosi jopa silleen, että tuo helpotuksen tuntee itselle, että tätä tämä olikin. Mä onnistun tässä. Yes. Hei, ihan lopuksi teillä on valkotaulut siinä pöydällä, niin Ollaan muiden vieraiden kanssa tehty pelikirjat. Pelikirjat ja näin kisastudio hengessä. Ja teillä olisi tehtävänä pohtia, että siellä on tämmöisen urbaanin lähiön kasvatti. Onko se sitten Keravalta tai Hervannasta tai mistä vaan niin miten te, minkälaisen askelmerkein te ajattelette, että tämmöistä ihmistä voisi lähestyä, tulisi lähestyä ja miten niin kuin Jumalan rakkaus voisi sitten niin kuin hänetkin voittaa tai saavuttaa. Ihan nopea pikkupiirustus siihen taululle, niin ei arvostella tuota kynän jälkeä tässä. Nyt sitten vielä silloin se Jumalan rakkaus, mä korvaan ton toisen tikkuukon, että miten tämä ristinmuotoinen rakkaus voisi nyt saavuttaa tän keravalaisen. Joku havainnekuva tai ajatus tai sanoja tai mitä vaan. Ja paljon ette saa aikaa, niin. Nimittäin se on valmis, jos se teidän vastaus. Se on nimittäin valmis. Otetaanko siitä Jaakolta ensin nopea. Näyttäkää kameralle. Niin tämmöisen kisastudiohenkeen piirsin tämmöisen hyökkäyskuvion. Joo. Eli täältä lähtee niin kuin tämä uskova, mutta hän ei lähde yksin. Minusta se on niin olennainen juttu, että jos me halutaan joku tätä tavoittaa, että täällä on se urbaani ihminen, niin
ei se ole niin kuin yhden ihmisen homma, eihän sitä niin kuin yksi ihminen pysty tekemään. Niin mä kuvasin tähän tämmöisen hyökkäyskuvio, mistä tämä lähtee tätä maalin takaa ottaa vauhtia ja tuosta keskialueelle tulee syöttö tänne toiseen lautaan ja siitä mennään tuonne B-pisteen kaarelle ja sieltä tiukka veto kohti maalia ja täältä tulee ripariin sitten toinen kaveri, joka hoitaa homman kotiin. Eli se on niinku tämmöinen joukkuepeli. Joukkueen laji. Ajatus, että ei yhden ihmisen niskuille jätetä näitä juttuja. Kiitti. Miten Roni? No mulla on tämmöinen, mäkin otin tuo niinku joukkuepeli, mutta mä hyödynsin tätä, kun Jeesus sanoi, että olkaa ovelia niinku ketut. Ja mä lähestyn tätä asiaa niin, että ensiksi lähetetään 3 tämmöistä tosi niinku oikein semmoista tuomitsevaa ja vihasta semmoista niinku mummoa, niinku, jotka iskee kiinni ja niinku paasaa ja tuomitsee ja syyttää, niin että se on jopa vähän peloissaan aluksi. Mutta sitten lähetetään yksi tällainen Jarkko Lindqvist, kun katsoo tätä äijää, kenessä niinku lepää tavallaan Jumalan läsnäolo. Se on oikein mukava ja positiivinen henkilö. Niin tavallaan kun siinä on tämä kontrasti, että se on eka ollut nämä niinku tosi tämmöiset niinku rankat tyypit, niin jaken on sen jälkeen tosi helppo yksinkertaisesti tulla vaan peruskäytöstavoilla esitellä itsensä. Mä oon Jake, mä oon pastorina tuolla. Haluatko lähteä mun kaupan kahville? Ja siitä se sitten lähtee niinku aukeamaan. Kiitos. Tässä on hauska muuten aasinsilta. Me puhutaan ihan kohta parin minuutin päästä taiteesta. Ja itse asiassa taide evankeliumin välikappaleena oli jo tässä, tuli edustetuksi. Kiitos, jätkät. Kiitos. Jaakko ja Roni. Roni, mahtavaa, että pääsette vielä tähän käymään. Menkää vaan tuosta kamera ohi ja jatkakaa sinne päin. Ja siellä meillä onkin jo Markus valmiina, niin ei muuta kuin lauteille. Me huomattiin äskeisessä paneelikeskustelussa, että Kalpa menetti paljon, kun tämä kaveri lähti pois Kuopion seudulta, tuo Jaakko veti sellaiset jääkiekkokuviot tänne, että kyllä Jumalan valtakunta voitti paljon ja jääkiekkomaailma hävisi. Mutta nyt meillä on entistäkin kovempaa sakkia, voitaisiin sanoa ainakin mediamaailmaan liittyen, nimittäin meidän seurakunnan mediapastori, huippulumilautailija, hyvä skeittari ja sitten sen lisäksi että niin media-alan moniosaaja, mutta silti pastori on meidän kanssa tässä keskustelemassa uskosta ja taiteesta jotain, ja mitä tässä nyt saattaisikaan tulla mieleen. Markus, ihan ekana haluan kysyä sulta, Markus Rautaniemi, nyt kun sä oot tässä kaiken säädön ja työn ohessa, mitä tämä konferenssi on sulle tuottanut, niin ehkä ehtinyt jotain kuuleenkin tästä, mitä täällä on puhuttu ja näin, niin onko jotain päällimmäistä mielessä, mistä oot innostunut? Aika pahan heitit tuohon ihan alkuunkin niin kuin kauheat ylisanat, mutta kiitos niistä. Mutta siis yleinen fiilis on niin kuin vaan älyttömän hyvä. Niin kuin se, että tämä niin kuin mitä kaikkea sisältöä on kuultu, niin ihan loistava tuo paneeli. Paneeli nosti kyllä monia hyviä pointteja. Ja ehkä just tämä tämmöinen, niin kuin, mitä Ojaniemen Markku toi esille myös tämmöinen, että me ollaan monesti niin kuin itsemme vankeja ja sen menneisyytemme vankeja, että voitaisiin uudelleen keksiä ja uudelleen tuoda itsemme esille, niin siinä oli paljon hyvää. Unohtamatta tietysti sitä, että ketä me ollaan ja sitä kristillistä perintöä, mutta niin kuin monia tämmöisiä toimintamalleja. Niin kyllä, hyviä, mahtavia, upeita juttuja, mitä pitää sitten ajan kanssa pohtia vielä. Vau. Wow. Vähän tosiaan aiheena taide, evankeliumi, kristiusko, miten nämä linkittyy toisiinsa, niin sulle puhutteli toi Markun sanomat uudelleen keksiminen, että tavallaan niin kuin irrottautuminen vääränlaisesta historian painolastista, niin voisiko taide olla yksi väylä siihen? Siis varmasti voisi olla, ja itse asiassa on mielenkiintoista, että taidehan on ollut kristillisyydessä tosi iso osa ja koko niin kuin eurooppalaisessa kulttuurissa ollut niin kuin kristillinen taide nimenomaan tosi kantava ja määrittävä tekijä, joka on niin kuin vuosisatoja määrittänyt niin kuin taidetta ja historiaa siinä mielessä, ja se on niin kuin tavallaan oikeastaan jäänyt sinne, että kun me mietitään kristillistä taidetta, niin se on aika lailla siellä, mietitään niitä vanhoja freskoja ja kappeleita ja sen ajan tuotoksia jostain tuolta 1000-luvun puolelta, että niin kuin siinä ei olla menty silleen eteenpäin, vaan että oikeastaan ehkä siitä uskonpuhdistuksen jälkeen tehtiin niin iso pesäero tällaiseen kuvien palvontaan ja muuhun, että ei vaan yhdistetä siihen, joka tietysti saattaa niin kuin siinä on totta kai se vaaransa, että silloin me yhdistetään se uskon sisältö liikaa niihin ulkoisiin juttuihin, joita niin kuin taide ja arkkitehtuuri saattaa tuottaa,
mutta sitten myös siinä menetetään paljon siitä sydämestä, että et sitä kautta voidaan ilmaista tosi paljon sitä, sitä uskoa ja sen sisältöä. Miten, jos miettii, mistä lähtisi liikkeelle, jotain esimerkkejä. Jos on palaa sydämessä halu niin kuin taiteen kautta jotenkin ilmaista sitä mitä kokee tai tuntee, niin mistä lähtee liikkeelle? Wow, nyt heitit kyllä pahan. Se mun mielestä toihan on vaan niin kuin ihan kaiken taiteen lähtökohtakin jo. Se, että et sä lähdet niin kuin tekemään omista lähtökohdistas sitä, mitä sä haluat tehdä, ja onko se sitten niin kuin sen niin kuin määränpäänä se, että sä saat sen jonkun sanomas vietyä eteenpäin, vai niin kuin se niin kuin teos itsessään, että niin kuin mulla on tällaisia tunteita ja ajatuksia, ja näistä syntyy tällainen. Niin monestihan me kristittyinä mennään, niin kuin, että meillä on se määränpää selkeä, että tämän teoksen tavoitteena on tavoittaa tämä ihminen ja kertoa maailmalle tämä ennalta määrätty juttu. Et sen sijaan niin kuin monestihan se voisi olla ihan vaan sitä, että kristittynä, mikä mua puhuttelee, kristittynä, minkälaisia asioita mä haluan käsitellä, minkälaista kuvaa mä haluaisin tehdä, minkälaisia lauluja mun sisältäni syntyisi. Ja paljonhan tästä on niin kuin puhuttu, että kristillisestä niin kuin mediasta ja tuotannosta, mitä tehdään, niin sehän on aika niin kuin selkeästi niin kuin opettavaa ja tämmöistä niin kuin tietyllä tapaa yksi oikosta myös. Että kyllä siellä saisi olla, niin kuin, tai voisi olla paljon niin kuin myös moniulotteisempaa ja kerroksellisempaa. Että sen ei tarvi heti olla siinä pinnalla sen, totta. Sen niin kuin mitä haetaan. Totta, se voi olla joskus tällaisessa, voi elää pidempään se taide, mitä vaikeammin se on, niin, aivan, mitä niin kuin syvempi se homma niin kuin on. Joo, kyllä. Ja taiteen kauttahan me voidaan just löytää niitä kosketuspintoja ihmisiin, koska ihan yhtä lailla kristittyinä me käydään läpi kipuja, me käydään läpi niin kuin suruja ja kaikenlaisia elämän niin kuin haaksirikkoja ja muita. Mutta sitten toisaalta meillä on myös, se pitäisi olla niin kuin se toivon näkökulma ja Jumalan siinä kanssa kulkemisen näkökulma. Ja sitä tuoda myös niin kuin esille siinä, että sen ei tarvitse niin kuin olla aina niin kiiltokuvamaista, vaan että se voisi olla tosi tämmöistä kohtaavaa. Ja totta kai sellaista taidetta onkin, mutta että se voisi olla semmoinen myös vapauttava ajatus siihen kristillisen taiteen tekemiseen, että se voi lähteä ihan siitä omasta niin kuin lähtökohdasta, että mitä sisimmässä liikkuu ja käsitellä niitä juttuja. Minun on pakko sanoa, että tästä tilasta tuli mieleen, tässä tilassa, joka on aika iso tila, mulla on sen yhdessä nurkassa, niin mä olin 22 vuotta sitten Raamattukoulussa ja mä muistelen, minkälainen nuori, joka on vähän niin kuin kipsissä oleva jätkä, tosi niin kuin taitava monessa, mutta silti jotenkin kipsissä oleva. Mä olin ja meille Lasse Heikkilä, yksi suomalainen taiteilija ja muusikko, niin tuli pitämään yhden tunnin luovuudesta. Se antoi meille jonkun luovuustehtävän ja mä oon miettinyt sitä, että mä olin aivan jumissa siihen aikaan. Niin kuin mä olin tosi pätevä monessa jutussa ja monta rautaa tullessa ehkä vähän liikaakin, mutta mä muistan vaan, että mä en pystynyt luomaan mitään. Se oli joku abstrakti tai joku tilataide tai joku semmoinen, niin kuin piti vaan tehdä jostain. Ja nyt kun mä mietin, että mitä mä sille nuorelle jätkelle sanoisin, niin mä varmaan sanoisin, että, niin kuin, että hei, sua rakastetaan. Tona tyyppinen, sä oot tosi arvokas. Niin sitten ehkä uskaltaisi myöskin tehdä mokia vaikka taiteilijana. Haluan mainita tässä kohtaa ton meidän 100 tarinaa, mikä meillä on. On tuolla nettisivuilla teemana seurakunta, meidän oma, minun oma, missä on niin kuin tehty tavallaan, tai ainakin se näyttäytyy mulle niin, että se on niin kuin tehty, haluttu tehdä taiteellisesti kauniiksi sekä visuaalisesti että sanallisesti. Niin onko siinä noita lähtökohtia, mitä mainitsit, tai miksi se on tehty ja mitä sillä halutaan saavuttaa? Joo, tosiaan siinä on Jonathan Carin upeita potretteja meidän seurakuntalaisista, ja siinä olisi niin kuin ajatuksena tämä niin kuin tuoda meidän seurakunnan inhimillisyys esille. Et siellä on niin kuin meidän seurakunnan ihmisiä ja heidän pieniä tarinoitaan ja ajatuksiaan tuotu esille. Ja niin kuin se, että vitsi, että täällä on niin upeita ihmisiä, niin upeita tarinoita. Ja jokainen on niin kuin kertomuksen arvoinen. Otetaan linkki tuohon chattiin, mutta saman tien. Joo, voi laittaa.
Jokainen ihminen on tarinan arvoinen, jos vähän mukaillaan, mukaillaan vanhaa laulua. Wow. Sulla oli jälkeen 100 asiaa vielä siinä muistissa, niin ennen kuin lähdetään siirtymään saliin, niin oletko ihan nopeasti sanonut, mikä se on? Käy meidän nettisivulla katsoa, mikä on 100 asiaa -projekti. Se pitäisi löytyä ihan etusivulta. Jokainen meistä pääsee tekemään jonkun projektin tämän kaupungin hyväksi. Siitä on oikeastaan kyse. Me lähdetään jokainen seurakuntalainen ideoimaan, miten palvella tätä kaupunkia. Se voi olla myös taidetta. Niin, nimenomaan tähän keskusteluun liittyen. Niin olisi mahtavaa, että siellä olisi paljon, paljon taidetta mukana. Ja sitä kautta voitaisiin kertoa meidän kaupungille, että on jotain meitä suurempaa. Hei, mahtavaa. Kiitos, Markus, että pääsit jutulle. Ja me jatketaan Infoloopin kautta kohti 4:ltä alkavaa seuraavaa tilaisuutta. Mahtavaa, että olitte mukana tässä ja nähdään taas seuraavan tuokion jälkeen. Kiitos.